No niin, tervetuloa uuden videon pariin ja nyt ollaankin siinä vaiheessa, että kellari on nyt siivottu, tyhjennetty ja purkaminen aloitettu. Mennään vähän katselemaan, että millaiselta siellä näyttää. Tervetuloa kellariin. Tässä nyt tämmönen yksi kellarin huoneista ja ollaan menossa tuonne vanhaan varastohuoneeseen. Niin, ja sitten täällä ollaan ja tuossa on muurin perustuksia. Kellarin ulko-ovi. Ja sitten lähdetään tuonne pesutiloihin ja saunaa kohti. Matkalla on näitä kaikenlaisia vanhoja varastokoppeja. Saavuttiin tähän vanhaan vilvoittelu kautta kodinhoito huoneeseen. Huomattako muuten, ettei ole yhtään kakkaa enää lattialla. Ihan melkein tuoksuu raikkaalle. Kaikkia noita vanhoja paneleita ja muuta orgaanista jo pois. Vettä kun oli tossaan siihen metrin korkeuteen, niin aika paljon joutuu pakollakin purkamaan pois. Puretaan muutenkin, koska kaikki nyt menee samalla kertaa uusiksi. Tässä vanha sauna ja sieltäkin on lauteet ja muut jo saatu purettua pois. Kiuas vielä siinä on paikallaan. Vielä vois viimeiset löylyt ottaa tässä saunassa. Homma edennyt. Tässä on vähän nyt purettu lisää saunaa. Loput paneelit ja kevyet väliseinät kokonaan kellarista pois. Kellarin seinä tai talon sokkeli on tosiaan tommoista betoniharkkoa. Kivuostus on saatu ulos saunasta ja loput saunan seinistä purettua. Ja seuraavaksi tässä olisi tosiaan tarkoitus piikata koko kellarin betonilaatta pois ja kurkistaa vähän mitä sieltä löytyy. Samalla saadaan sitten kunnollinen kapillarikatko ja lattialämmölle kunnollinen lämmöneristys. Kerran kun ruvetaan tekemään, niin tehdään nyt sitten kunnolla. Ihan hirvittävä hommahan siinä on, mutta pitää sitä ihmisellä jotain harrastuksia olla. Tässä varmaan samalla sitten vähän laajennetaan pesutilaa tähän entiseen kodinhoitotilaan ja siirretään nämä kodinhoitohuoneen toiminnot tuonne toisaalle. Tässä nyt sitten on mahdollista aika paljon, kun koko kellari vedetään sileeksi. Mutta sitähän näillä aina mainostetaan näillä vanhoilla taloilla, että nämä ovat täynnä mahdollisuuksia. Tässä tosiaan missä tanssahtelee, niin on kaadettu väliseinää ja kopperoa kadonnut. Saadaan vähän avarempaa tilaa. Mihinkään kantaviin seiniin ei ruveta koskemaan ja yritetään tuo piikkauskin tehdä sillä lailla, ettei koko mökki mene nurin. Muutenhan täällä näyttää aika samalta. Jos joku ihmettelee tuota kaivantoa tuossa missä viemäriputket näkyvät, niin siinä oli silloin vedenpaisumuksen aikaan uppopumppu ja tosiaan kun sieltä laatan alta pulppusi vettä, niin siihen saatiin pumput. Kun niitä hajotettiin vähän lattiaan, niin saatiin tyhjennyspumput vähän paremmin pumppaamaan kellaria tyhjäksi. On tuo portaikko, niin vettä oli tosiaan tuohon toiseen rappuseen asti. Vähän yli parhaimmillaan.
tai pahimmillaan. Seuraavaksi mennäänkin sitten katselemaan vähän, kun ollaan saatu piikattua jo laattaa tuolta saunan puolelta ja vähän muualtakin, minkä näköistä jälkeä on tullut. Tässä saunan puolelta piikattu laattaa. Jännä juttu oli, että tässä olikohan 4 kerrosta betonia. 1 kerroksen välissä oli hiekkaa. Syytä nyt ei oikein löydetty, en tiedä onko ajateltu sitten sen toimivan jotenkin eristeenä siinä 1 kerroksen välissä. Vai mikäli ei ollut tämä kaunis ajatus siinä. Seuraavana nähdään sitten se ihme, millä betoni on siirretty maan pinnalle ja ulos lavalle, eli ihan tuollaisella muuttolaatikolla kannettiin ovesta. Täällä tätä murikkaa sitten on kannettavaksi. Eli tässä nyt on jo tämä huone sitten piikattu. Sieltäkin löytyy kaikenlaisia ihmeitä, kuten tollasia isoja hirsiä tämän laatan alta. Ei oikein ymmärretty, että mikä virka niillä on ollut. Hirret köllötteli hiekan päällä ja näiden hirsien päälle oli tehty sitten tämä betonivalu. En tiedä, onko siinä sitten yritetty saada oikeaan korkoon tätä betonivalua vai onko siinä sitten vaan haluttu säästää betonia. Niin tai näin, mutta mitään järkeähän siinä nyt ei ollut. No, tässäpä se on sitten saatu jo piikattua koko kellarin ala ja kannettua kaikki betoni pihalle ja seuraavaksi sitten alkaakin kaivelu. Täytyy vähän maata kaivaa, että saadaan eristeille tilaa ja sitten tehdään se pelitasaus ja laitetaan eristeet ja ruvetaan tekemään valua. Jos hyvin käy, niin me saadaan samalla vähän lisää korkeutta kellariin. Tossahan on vaan pieni kerros hiekkaa, että aikamoinen hommahan se on savea työntää noista pienistä ikkunoista ulos. Mutta eipä se auta muuta kuin laittaa lapiot heilumaan, niin eiköhän se siitä. Täältäpä nyt ei sen enempää raportoitavaa. Kiitos, jos jaksoit katsella videon loppuun tai tähän asti. Ja jos tällaiset vanhojen talojen korjausvideot kiinnostavat, ja vaikka ei kiinnostakaan, niin niitä on todennäköisesti silti luvassa lisää.